No niin, aamupala on syöty ja kissat on syötetty. Siinä on Mau. Maumalle maistuu aina, vaikka ei olisi nälkäkään. Ja poika on täällä sitten sopiva hajurako, tommonen reilun metrin hajurako, niin ei tuu kiistaa siitä syömisestä. Poikaa! Älä häiritse mua nyt kun mä syön. Joo. Mikä pojalta jää, niin se on sitten niin Mau pitää siitä huoli. Olkkari on vähän tämmönen nyt, kun on siirretty työkaluja, kun huonekaluja tuolta tytönhuoneesta. Tytönhuoneesta on siirretty sängyt tähän ja se on tämän homman takia, eli mulla jäi ottamatta video siitä näiden laattojen hakureissusta, mutta sama laatta tulee koko kämppään sitten. Tyttö halusi ensin tänne vaaleanpunaiset, mutta minä sain yli puhuttua kuitenkin. Pannaanpa samalla värillä sitten koko homma. Eli siinä on laattahomma on päässyt alkuun. Jaha, siinä on käytetty meikäläisen otsalamppua, minkä mä sain Peteltä, sain lahjoituksena. Ja timpurilla on ihan kohtalaiset työkalut. Kyllä se tästä lähtee liikenteeseen. Eli tuosta nurkasta tuli sitten tommonen. Tai tuosta seinästä siihen saa tyttö sitten laittaa vaatekaapin ja tuli siihen nyt vähän lisää tilaa, kunhan nyt lattia ensin tehdään valmiiksi ja tiedä missä järjestyksessä. Mä olisin kyllä ensin tasottanut ton välikaton ja sitten olisin maalannut seinät, kun on kaikki tasotettu ja viimeiseksi vasta lattia, mutta näinpä nyt tehdään, niin enemmän siitä. Siihen puutu sen enempää. Miehet on nyt parasta aikaa ruokatuntia viettämässä, niin me tässä vähän salakuvaamista harjoittelen sillä aikaa. Ja Mau söi niin äkkiä, että se poika vasta viimeistelee. Sinä oot jo valmis, vaikka poika on vasta puolessa välissä. Katsotaas kuinka se. Pojalle pitäis tosiaan se hammasremontti tehdä. Mä en tiedä, onko sillä hampaat vähän huonossa kunnossa, kun tuo syöminen on niin hidasta. Vai onko vaan vanhuus tullut sitten. No niin.
5 minuuttia on täynnä. Ja päivä on ihan tavallisen näköinen täällä. No niin.